Heippa vaan kaikille ja tervetuloa takas mun videolle. Myers-Briggs-tyyppi-indikaattorin mukaisesti on olemassa 16 eri persoonallisuustyyppiä. Moni tutkija on antanut oman osansa näille persoonallisuustyyppien ja persoonallisuuspsykologian ja typologian tutkimiselle. Myers-Briggs-persoonallisuustyyppejä on erityisesti tutkittu kognitiivisten toimintojen kautta. Näistäkin monella tutkijalla on oma versionsa. Jos et tiedä, mitä nämä 16 persoonallisuustyyppiä on, mikä on Myers-Briggs-tyyppi-indikaattori, niin hyppää tähän videoon, missä mä selitän ihan alusta alkaen, mitä ne 4 kirjainta edes tarkoittaa. Jos taas sä oot vähän kattonut mun videoita ja tiedät, että mä oon aikaisemmilla videoilla persoonallisuustyyppejä käsitellyt erityisesti kognitiivisten toimintojen kautta, mut sä et ihan ymmärrä, että mitä nämä kognitiiviset toiminnot on, niin hyppää mun tähän tokan videoon, missä mä selitän kognitiiviset toiminnot sekä Jungian persoonallisuuspsykologian historiaa. Kaikilla mun persoonallisuustyyppi-videoilla mä kuvaan näitä persoonallisuustyyppejä kognitiivisten toimintojen kautta. Tässä videossa mä kerron teille, kuka on Dario Nardi, mikä on kognitiivisten toimintojen historia sekä mitä kognitiiviset toiminnot ovat aivotutkija Dario Nardin määritelmien mukaisesti. Mitä ovat kognitiiviset toiminnot? Alkuperäisesti kognitiivisten toimintojen kehittäjä oli Carl Jung-niminen tieteilijä. Jungin mukaan jokaisella ihmisellä on olemassa tarkkailuun liittyviä toimintoja sekä päätöksentekoon liittyviä toimintoja. Tarkkailuun liittyvät toiminnot ovat sensing ja intuition. Päätökseen liittyvät toiminnot ovat feeling ja judging. Jungin mukaan nämä toiminnot voivat olla joko introverttisesti tai ekstroverttisesti suuntautuneita. Kun nämä suuntautuneisuudet otetaan huomioon, niin näistä 4 toiminnosta muodostuukin 8 eri toimintoa. Nämä 8 toimintoa ovat siis Carl Jungin mukaan ne ihmisen tarkkailuun ja päätöksentekoon liittyvät asiat. Eri tutkijat ovat antaneet tästä sitten omat versionsa. Toki kaikkien tutkijoiden versiot muistuttavat yllättävän paljon toisiaan ja niissä on paljon yhtäläisyyksiä. Lähdetään selvittämään, kuka on Dario Nardi. Dario Nardi on erityisesti tunnettu persoonallisuuspsykologiassa sekä typologiassa. Nardi on yhdistänyt hienosti neurotieteen aivosähkökäyrätutkimusten avulla Myers-Briggs-tyyppi-indikaattoreihin. Kiinnostavaa on se, että Nardin mukaan Myers-Briggs-stereotypiat ovat itse asiassa noin 75-80% paikkaansa pitäviä. Tarkoittaen siis sitä, että kuten mä oon tuossa edellisessä ISTJ-nimisessä videossa kertonut, että ISTJt ovat usein luotettavimpia, vastuullisimpia ja vähän traditionalistisia ihmisiä, niin silloin jos mä törmään 100 ISTJ:iin, niin 75-80 ISTJ:ää tipahtaisi hyvinkin vahvasti tähän kategoriaan. Tämä onkin hyvä muistutus siitä, että Myers-Briggs-tyyppi-indikaattori ei ole täydellinen teoria, joka kertoo totuudenmukaisesti juuri sinun persoonallisuustyyppisi 100% todennäköisyydellä joka ikisessä tilanteessa, vaan kyseessä on epätäydellinen teoria, jossa on vielä paljon kehitettävää, mutta joka suhteellisesti 75-80% pitää paikkaansa. Tämä video perustuu Dario Nardin 2 kirjaan. Ensimmäinen kirja on Jung's 8 Paths for Self-Coaching sekä Neuroscience of Personality, Brain Savvy Insights for All Types of People. Lähdetäänkin sitten selvittämään hyvin ytimekkäästi, mitä ovat nämä 8 toimintoa, miten Dario Nardi kuvaa näitä 2 kirjassaan. Ensimmäinen toiminto. Extroverted thinking. Nardin mukaan timely building. Mittaa ja rakenna edistymisen edistämiseksi. Nardin mukaan tämä timely building eli extroverted thinking tarkoittaa päätöksen tekemistä objektiivisten mittareiden kautta, keskittymistä erityisesti sanojen sisältöön, kaavioihin sekä visuaaliseen dataan. Tämän toiminnon käyttäjät ajattelevat, että faktat puhuvat puolestaan. T-käyttäjät haluavat aina tarkistaa, että asiat toimivat aina asianmukaisesti järjestelmässä.
He ovat usein myös hyviä antamaan vakuuttavia ja päättäväisiä argumentteja. He arvostavat tehokasta ajankäyttöä ja pyrkivät käyttämään ylimääräistä mentaalista energiaa vain silloin, kuin se on tarpeellista. Valitsevat usein tarpeeksi hyviä ja toimivia vaihtoehtoja. Lokeroivat helposti asioita sekä ongelmia. Asettavat usein menettelyjä tilanteiden kontrolloimiseksi sekä tavoitteiden saavuttamiseksi. Voivat usein olla erittäin vakuuttavia itsevarmoja, vaikka olisivatkin täysin väärässä. Introverted thinking, skillful sleuthing. Hanki vipuvaikutusta viitekehyksien avulla. Introverted thinking käyttäjät haluavat ymmärtää tilanteet aina useasta eri näkökulmasta ja yhdistävät ne usein johonkin viitekehykseen tai periaatteeseen. He haluavat objektiivisesti ja totuudenmukaisesti analysoida ongelmia. Luottavat usein omaan monimutkaiseen loogiseen päättelykykyyn. Ovat taitavia deduktiivisessa ajattelussa, määrittelemisessä, kategorisoimisessa, riskien hallinnassa sekä asioiden nimeämisessä ja navigoimisessa. He huomaavat usein erilaisia yksityiskohtia ja tuovat ne esiin usein hienovaraisesti. He arvostavat johdonmukaisuutta sekä yhteneväisyyttä. Väittelytilanteissa sekä keskustelutilanteissa he pystyvät irtautumaan heidän fyysisistä aisteista, uppoutuvat heidän syvään objektiiviseen ajatteluun. Saattavat ottaa takapakkia, jotta voivat kirkastaa heidän kokonaisvaltaista ajatteluaan, jos tilanne sen vaatii. Extroverted feeling, friendly hosting. Kasvata luottamusta molemminpuolisissa ja reiluissa ihmissuhteissa. Extroverted feeling käyttäjät arvostelevat sekä vuorovaikuttavat usein omia arvojaan luottamuksellisten suhteiden luomiseksi sekä ylläpitämiseksi. He haluavat edistää sosiaalista yhteneväisyyttä. He huomioivat aktiivisesti sen, miten muut ihmiset arvostelevat. Ja he muokkaavat omaa käyttäytymistään sen sosiaalisen harmonian ylläpitämiseksi. He usein luottavat heidän omaan suosittuun ajattelutapaansa, joissa usein sanojen merkitys on suuri. Extroverted feeling käyttäjät haluavat olla optimistisia, kannustavia ja positiivisia. He vastaavat empaattisesti muiden ihmisten tunteisiin kuin ne olisivat heidän omiaan. He haluavat luottamusta ja kunnioitusta. Extroverted feeling käyttäjät voivat usein käyttää adjektiiveja heidän arvojensa ilmituomiseksi. He saattavat pitää sisällään heidän todellista emotionaalista sekä moraalista tai eettistä ajatteluaan sen kommunikoinnin ja vuorovaikuttamisen tehostamiseksi. He saattavat joskus haluta miellyttää muita vähän liikaa. Introverted feeling, quiet crusading. Pysy uskollisena sille, kuka sinä oikeasti olet. Introverted feeling käyttäjät haluavat kuunnella, tunnistaa ja tukea sitä, mikä on heille aidosti merkityksellistä. He usein arvostelevat asiat skaalalla. Vihaa, ei tykkää, tykkää ja rakastaa. He ovat usein kärsivillisiä siinä, että he kuuntelevat asioita, joihin he itse pystyvät samaistumaan tai joka resonoi heidän kanssaan samalla aaltopituudella. Jos kuitenkin FI-käyttäjä ei tunne samaistumista, niin he saattavat lakata kuuntelemasta hyvin nopeasti. He arvostavat lojaaliutta ja uskoa itseensä sekä muihin. Introverted feeling käyttäjät ovat tarkkaavaisia ja uteliaita siitä, mitä ei sanota ääneen. Introverted feeling käyttäjät keskittyvät äänenpainoihin, kasvojen ilmeisiin, sanavalintoihin sekä käyttäytymiseen toisten aikomusten lukemiseksi. Introverted feeling käyttäjät kuuntelevat usein omaa itsetuntoaan ja omatuntoaan ennen kuin toimivat. He valitsevat usein käyttäytymisen omien arvojen, oman moraalin, uskomusten tai muiden itselleen tärkeiden asioiden kautta. Introverted feeling käyttäjät voi olla vaikea nollata. He saattavat antaa hyvin vahvoja reaktioilla erilaisille korkea-arvoisille argumenteille tai virheellisesti annetulle tiedolle. He saattavat olla hyödyntämättä palautetta, jota he saavat ympäristöstään. Extroverted sensing, active adapting. Uppoudu nykyiseen kontekstiin ja tilanteeseen. Extroverted sensing käyttäjät toimivat nopeasti ja sulavasti missä tahansa vastaan tulevassa tilanteessa. He innostavat erityisesti toiminnasta, luonnosta ja erilaisesta liikkeestä. He ovat usein hyviä fyysisessä multitaskäämisessä.
ja ovat lähellä omia kehollisia tuntemuksiaan. He luottavat omiin aisteihin sekä vaistoihin, ja he saattavat tylsistyä helposti tosi mentaalisissa tehtävissä. Heillä saattaa olla hyvä muisti tarpeellisissa yksityiskohdissa. Heillä on tapana olla hyvin rentona erilaisissa tilanteissa ja toimia vasta sitten, kun tilanne sen vaatii. Kun vaikea tilanne yhtäkkiä tuleekin eteen, niin he saattavat mennä hyvin nopeasti semmoisen zone-tilaan, jossa he vaan toimivat ja tekevät asiat niin kuin pitää. Heillä on tapana kokeilla omia rajojaan ja ottaa joskus vähän suuriakin riskejä omien tavoitteidensa saavuttamiseksi. Extroverted sensing käyttäjät voivat olla hyvin kärsimättömiä asioiden loppuun saattamisessa sekä palautteen vastaanottamisessa. Introverted sensing, cautious protecting. Tasapainota ennustettavalla standardilla. Introverted sensing käyttäjät tarkastelevat ja harjoittelevat erikoistumista sopeutuakseen sen ryhmän tarpeisiin. He jatkuvasti harjoittelevat ja oppivat, jotta he rakentavat itselleen mahdollisimman kattavaa tietovarastoa. Erikoistuminen usein auttaa heitä luotettavasti täyttämään heidän roolinsa ja tehtävänsä ryhmässä. He usein saattavat kehittyä seuraamalla roolimallia tai esimerkkejä. He saattavat usein tarkastella menneisyyttään ja menneitä tapahtumia kuin eläisi niitä uudelleen. Ja he saattavat varovasti vertailla tilanteita aikaisempiin tapahtumiin sekä totuttuihin tapoihin ja rutiineihin. Introverted sensing käyttäjät ovat läheisessä vuorovaikutuksessa heidän omien fyysisten aistien kanssa. Heillä on vahva muisto yksityiskohdille ja he saattavat turvautua niihin helposti. He turvautuvat myös toistuvaan liikkeeseen sekä toistuviin asioihin. He usein tarkistavat itseltään, mikä tuntuu tutulta, mukavalta ja hyödylliseltä. Heillä on tapana vakiinnuttaa ja tasapainottaa tilanteita ja investoida rauhalliseen ja turvalliseen tulevaisuuteen. He saattavat joskus turvautua liikaa auktoriteetteihin saadakseen opastusta. Extroverted intuition, excited brainstorming. Tutkiskele esiin nousevia kuvioita ja yhtäläisyyksiä. Extroverted intuition käyttäjät tarkkailevat ja leikkivät ideoilla ja vuorovaikutussuhteilla. He saattavat ihmetellä erilaisten tilanteiden yhtäläisyyksiä ja niiden merkityksiä. He pyrkivät pitämään yllä korkeaa energiatasoa, joka auttaa mahdollisuuksien havaitsemisessa sekä niissä toimimisessa. Erilaiset ärsykkeet ovat ponnahduslautoja, johtopäätöksiä, analogien, metaforien, vitsien sekä uusien ideoiden tuottamiseen. He ovat erittäin hyviä luomaan mitä jos skenaarioita. Ovat hyviä myöskin yleensä roolipeleissä sekä muiden ihmisten peilaamisessa. He voivat muuttaa tilanteen dynamiikkaan ja he luottavat usein tulevaan. Heidän henkinen, mentaalinen energia ja aktiivisuus voi olla hyvin kaoottista. Voi kuvitella semmoisen joulukuusen, jossa on koko ajan vaihtuvat valot. Niin extroverted intuition käyttäjien mieli voi olla hyvin samankaltainen. Extroverted intuition käyttäjät viihtyvät useiden eri merkitysten kanssa. Ja heidän voi olla hyvin vaikea joskus keskittyä yhteen asiaan pitkäjänteisesti. Introverted intuition, keen foreseeing, muunna metaperspektiivin avulla. Introverted intuition käyttäjät usein perääntyvät maailmasta käyttääkseen sitä mentaalista energiaa saadakseen uudenlaisia näkemyksiä. He voivat mennä pieneen transsiin vastatakseen filosofisiin kysymyksiin tai sitten nähdäkseen omaa tulevaisuuttaan. He välttävät erikoistumista, mutta luottavat holistiseen zen-tilaan, jotta voivat hoitaa uusia tehtäviä. Tämä voi vaikuttaa esimerkiksi luovalta asiantuntemukselta. He pyrkivät olemaan tietoisia ja hallitsemaan niitä omia mentaalisia prosessejaan. He saattavat käyttää erilaisia tekoja tai symboleja fokusoituakseen tehtävään. He saattavat olla hyvin sensitiiviä erilaisille mysteereille sekä tuntemattomuudelle. He usein mietiskelevät erilaisia kehittymisen ja kehittämisen tapoja. He myös pyrkivät etsimään synergiaa asioiden sekä ihmisten välillä. Introverted intuition käyttäjät saattavat kuitenkin luottaa liikaa omaan alitajuntaansa. Introverted intuition käyttäjät saattavat kuvitella ja visioida omaa tulevaisuuttaan. He myöskin ovat hyviä arvioimaan ja arvaamaan ihmisten sekä itsensä potentiaalia. Siinä oli nämä 8 kognitiivista toimintoa Dario Nardin omien määritelmien avulla. Toki ne määritelmät ja Dario Nardin selitykset ja kuvaukset näistä toiminnoista on paljon pidemmät ja paljon syvemmät, mutta tässä videossa mä pyrin käymään ne hyvin ytimekkäästi ja nopeasti
tarkasti pääpainotusten kautta läpi. Tulevilla videoilla mä tuun käymään myös muiden persoonallisuuspsykologioiden omia näkemyksiä sekä sitä, mitä he ovat tuoneet typologiaan sekä Jungian persoonallisuuspsykologian tutkimukseen. Miten sun tulee hyödyntää tätä tietoa, mitä sä oot just nähnyt? No, jos sä oot katsonut oman persoonallisuustyyppisen videon mun kanavalta, niin silloin sä tiedät ne sun omat kognitiiviset toiminnot. Kun katsot sitä omaa listausta omista kognitiivisista toiminnoista, niin sä pääset tarkastelemaan, kuinka paikkansa pitäviä ne on sinun mielestä itsellesi. Toivottavasti tästä videosta te saitte jotain irti ja nautitte. Kiitos kun katsotte tämän videon. Nähdään taas ensi videolla. Optimistisia, kannustavia